tässä me on aamu Essi ja Ville ja Miika. Ryhmän nimi on Hauki. Tutkimme kalan silmää. Haluaisimme saada vastauksen kysymyksiin, mitä kala näkee, millainen silmä sillä on. Kuvassa on särki. Tänne piirretään. Tutkimme eri kalojen silmiä. Kalan silmä. Hauen silmä on isompi kuin ahvenen ja säreen ja muikun silmä. Säreen silmä on punainen. Muikun silmä on harmaa musta. Hauen silmä on musta harmaa ja ahvenen on harmaa musta. Minä nostan lohta ilmaan ja kalojen tutkiminen oli hauska. Löysin internetissä tietoa, että kalojen näköaisti on heikko. He aistivat niin sanotun kylkiviivan avulla. Näköaisti on paras pintavesissä elävillä kaloilla. Pimeässä pohjassa elävillä kaloilla näkö on usein huono. Vedessä nostettu kala näkee huonosti. Kala ei näe syvissä vesissä järvärejä. Mutta pintavesissä kala saattaa nähdä, jos aurinko paistaa veteen. Minä tutkin tässä kuvassa kalan silmiä. Kun katsot kuvaa tarkasti, särjellä näkyy kylkiviiva, joka on sen tärkein asti. Seuraavassa videossa Aamu kertoo kalan silmistä. Ai! Tässä on hauen silmät, ne on isommat kuin muikulla säreen. Ja tämän hauen silmät on mustat ja säreillä punaiset ja muikulla semmoset harmaat. Piirsin kuuta kalaa, joka karaa saimaaseen. Ja se näkee siellä pohjassa kiviä ja hiekkaa ja lapsia, jotka ovat uimassa. Tämä on ahvenen uni. Täällä on medusoita. Meritähtiä, merihevosia ja lahnoja, mustekaloja, piikki nokkakaloja ja piikkisikakaloja ja siilikaloja, noita, mitä ne onkaan nuo. Mitä nuo onkaan? Ei. Kun niitä, jotka on tuolla yleisön meressä ankeriaita. Loppu. Tämä kala on akvaariossa ja se on särki, puhaltelee kuplia ja siellä on kantoja, kiviä ja merileviä.
Kuvassa on särki. Särki näkee kiven jotain kiiltävää pohjassa. Se lähtee nuuskimaan kiiltävää pohjasta.